No niin, tervetuloa Masterchefin pariin taas kerran. Ja mokkapaloja Masterchefissä tällä kertaa tehdään. Eli siihen on 4 kananmunnoa ja sitten 4,5 desiä sokeria, niin tuollaisessa vaahossa sekoitettu nyt alakku. Sitten siihen tullaan vehnäjauhoja, 7-8 desiä, vaniljasokeria, 4-5 ruokalusikallista, leivinjauhetta, ei kun teelusikallista, ja leivinjauhetta 4-5 teelusikallista. Kaakkajauhetta 4-5 ruokalusikallista. Tummaa, eli ei ole leivota kaakkata. Ja sitten maettoni 3 desiä. Ja sitten ne aletaan vaan sitten lyhyä. Ja ne pääsekoitellaan sitten keskellä. Sitten kun on kaikki sekoitellut sen lopuksi, sinne lisätään vielä tämä sekka, niin 250 grammaa sulatettua voita. Joo, ja sitten se seos laitetaan uunipellille leivinpaperin päälle ja laitetaan uuniin 200 asteeseen 15-20 minuuttia. Sitten se täytetään, niin siihen laitetaan 5-6 desiä tomusukeria, 5 ruokalusikallista tummaa kahvia, tai aamulla keitettyä kahvia vaikka, 2 ruokalusikallista kaakkajahetta tummaa ja 3 teelusikallista vaniljasokeria. Ja 75 grammaa sulatettua voita ja sitten ne vatkataan tuossa sekaisin ja sitten kun se on tuo valmis tuo pohja, niin otetaan, että se pohja jäätyy ja sitten se vedettää se täyte siihen päälle. No niin, ja nyt se on otettu uunista ja sitten annetaan vain jäähtyä se ja sitten kun se on jäähtynyt, niin sitten vatkaillaan se vasta se taikina siihen, että kuorutetaan. No niin, ja nyt laitellaan se täältä tähän päälle. Niin, nyt sitä on levitellyt tasaisesti ja lopussa vielä laitettu tämmösiä päälle. Noin nikkeästi. Masterchefissä on valmistunut mokkapalat ja nyt odotetaan, että se jähmettyy siihen ja sitten pääsemme maistelemaan. Ja nyt olemme Masterchefissä makutestin parissa. Lähdemme maistelemaan mokkapalaa. Oh. Ei voi muuta sanoa, että oh. 5/5. Ai. Kyllä on suussa sulava mokkapala. Taivaallinen täyte, missä tuntuu kahvin ja suklaan vivahdetta. Oh, ei voi muuta sanoa kuin on. Ei voi mitään muuta arvosana antaa kuin 5/5. Masterchefistä näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Oh.